2-1 voitto kotareissa. Minkälainen peli oli tänään tuolla kentällä pelata? No, eka jakso ei ollut niin hyvää, mutta kupista sitten haettiin vähän uutta uskoa tähän hommaan, niin siitä se lähti sitten. Niin mikä siinä nyt pelissä toimit niin hyvin, että tuli lopulta toi, tai tää tiukka peli kääntyi voitoksi? No, räpylä sitten alkoi pitää ja saatiin tilannetta tarpeeksi, niin sillähän se. Tänään nähtiin myös aika historiallinen hetki. Kerro vähän tuosta omasta ensimmäisestä kunnarista. No, sattu osu keskipalloa, niin läpiä se meni, mutta en mä kyllä nähnyt aurinkopaistoa silmiin, että minne se meni, niin juostiin vaan silmät täysin. Mikä oli fiilis sen jälkeen? No, helpottunut, niin ei joukkokaverit enää vi***ulle, kun en ole lyönyt. Jes, kiitoksia. Hyvä mennä! Hyvä mennä!